Noin. Jahas Tuomas, nyt on odoteltu sit tuntikausi ja päiväkausi, niin nyt sit näyttää, että päästään hyppää. Kyllä. Innolla odotetaan. No niin, hyvä. Piti just kysyä, mikä fiilis? Fiilikset on hyvät. Loistavaa. Ei mitään, lähdetään koneelle ja mennään 4 kilsaa ja hypätään sieltä sit tuuleen. Yes. Mä koitan. Hyvä. Ollaan puolesvälis matkaa. Mikäs ne on meininki? Hyvät fiilikset tein. Vieläkö hypätään? Pari kilometriä ylös ja sitten. No niin, loistavaa. Päästään sit tuulettuja maisemia kattoo. Näin on. Alright. No mikä? Aika huikea. No niin, pyöritään vielä. Oi! Hohoi, aukessa se vaan. Oliko hyvä ralli? Hyvä ralli. ei käsittänyt sitä vauhtia oikeastaan. Ei se oikein, kannattaa niin korkealla päin sanoa sitä, että nyt mennään ulos. Ei se maa lähesty sieltä yhtään nopeampaa vaan. Joo.
No niin Tuomas. Se on taas turkulainen maapallo taas persealla, niin mikä fiilis? Aivan loistava fiilis. Lähdetään 6. Ihan hyvä, just Saman totta tien. kai, totta kai. Tuon mä halusin kuulla. Kautta. No niin. Kyllä se aikamoinen hymyny irtos. Ei muuta kuin isot onnittelut ekasta hypystä. Kiitoksia. Jotenkin Kiitos turvallisesta alastulosta. No niin. Jotenkin voi päätellä, että ei ehkä jää viimeiseksi tuosta ilmeestä päätellä. Joskus varmaan vielä. Kyllä. Muutkin turha jäädä sinne sohvalle istumaan, kaivaa nenää. Ei muuta kuin lentokoneeseen ja taivaalle.